Miksa, tänään kolmas peli luvassa 4 päivään, niin miltä tuntuu pelipäivän aamuna? Ihan hyvältä, että hieno peli tulossa, että siellä on jotain vähän uuttakin tuodaan sinne organisaation puolesta ja julkistetaan jotain, niin totta kai se tuo vähän lisämaustetta myös pelaajien tuohon valmistautumiseen, että on iso päivä tiedossa. Eilen nousujohteisella pelillä voitto Ilveksestä jatkoajalla, niin mitä hyvää eilisestä voidaan ottaa tähän päivään mukaan? No ehkä se malli, että vähän ei riitä, että se pitää olla satalasissa heti alusta asti. Että tietysti se on hyvä huomata, että joukkue pystyy parantamaan muuten yhden ottelun sisällä ja on aina kuitenkin hyvää viestiä pelaajille ja valmentajille siinä, että se on enemmän siitä luonteesta kiinni, että miten se peli soljuu. Että kuitenkin samat pelaajat pelaa koko peli ja näyttää ihan erilaiselta, niin tietää, että se on vain valmistautumiskysymys, että ollaan heti alusta hereillä. Sitten jos mietitään, mitä asioita pitää pystyä parantamaan, niin ylivoima on varmaan semmoinen juttu, mikä pitäisi saada vähän lisää tehoa. Niin miten uskot, että siihen saadaan vähän lisää niin kuin uhkaa ja vaarallisuutta? No varmasti siinä on paljon tekemistä sillä, että justiinsa yksilö on valmiimpi. Että eilen tuli ylivoimat heti ottelun alussa ja silloin se tuntui, että kukaan ei ollut oikeastaan valmis mihinkään peliin. Että tänään pitää, että oli se sitten ensimmäisellä minuutilla tai viimeisellä, kun se tulee, niin ylivoimassakin olla tyly ja haluta ja olla rohkea siinä, että ei vaan katsella ja oleteta, että joku muu tekee. Että kuitenkin siellä on alivoimapelaajat, jotka laittaa ihan satalasiin, että ei se helppo paikka ole mennä vajavaisena pelaan sitä. Että siinä on meillä hyvä opinpaikka ja siinä on hyvä kohde, mitä kehittää. Tosiaan tänään Tappara avaa oman Hall of Famensä, niin mitä luulet, Miksa, minkä takia Tapparasta on niin monta vuosikymmentä noussut todellisia huippupelaajia? No kyllähän täällä on koko ajan sellainen hyvä meininki päällä, että pelaajat haluaa kehittyä ja se, että jos joskus on vähän vaikeampi jakso, niin sitä yritetään oikeasti sillä korjata, että pelaaja haluaa tehdä töitä sen eteen, että kurssi muuttuu, eikä vaan alennus siihen, että okei, että tämä ei ollut mun kausi nyt, vaan se, että ollaan aidosti kiinnostuneita siitä, että se on vähän kuin elämässä muutenkin tulee välillä ylä- ja alamäkiä, niin täällä pyritään auttamaan aina jokaista pelaajaa kukin vuorollaan, että päästään niistä eteenpäin. Ja tietysti hienot fanit ja mikäs tässä perinteikäs seura muutenkin, niin kyllähän se tuottaa. Ja ilmapiiri on kuitenkin semmoinen, että se on koko ajan pyritään pitää se positiivisena ja menestyksen kautta tietysti tulee sitä, että kun seura menestyy, niin pelaaja menestyy. Että siinä on varmaan se suurin salaisuus. Tänään on tosiaan paikan päällä paljon arvovaltaisia vieraita ja joukkue haluaa varmasti näyttää tänään sitä parasta osaamistaan. Niin millä tavoin tänään saadaan viikon paras peli tonne jäälle ja viikon kolmas voitto? Lähdetään heti alusta. Pelaa jokainen pelaaja täysiä. Että ei lähdetä odottaa, että joku muu tekee kenenkään puolesta mitään, vaan lähdetään tukemaan toisiamme ja olemaan nöyriä ja suoraviivaisia velille. Että se, siinä on se varmaan se isoin lääke, että millä me pystytään lisään tehokkuutta. Että aletaan vähän niin kuin laukoon ja olen heti alusta siinä pelissä mukana, ettei tarvitse odotella kolmatta erää.